Nyt on vuorossa. Katso leffoja! Ja täällä tosiaan kyllä eka video. Siellä on MSP. Ja ei tässä mitään animaatiotiedossa. Ja näin. Eka video elokuviin. Noin hiihtoon elokuviin. Ja klikataan. Ja kyllä tosiaan ensimmäinen video, että saattaa olla ihan huono. Tästä on tosi hyvä. Oho. Nyt. Elikkä nyt saattaa hiukkaisen kestää. Säätelen tätä lähdettä merkiksi kaikille. Ja hetkeksi aikaa, moi moi! Tää kyllä kestää vielä, moikka! Ja näin tässä katsotaan tämä ykkösleffa. Jos ei ole vielä. Äsken kun ne vähän tilalle nauhoitusta, niin nyt voidaan katsoa. Vihdoin ja viimein. Ja näin. Näin plussa. Noin. Koko plussa. Tämä on Puumo ja sitten tiedoksi vain. Ei vielä kone kyllä tosiaan. Ja Puumo alkaa. Se on vähän aluksi musta. Ja nyt enää osa 2. Dokka. Kato. Että se on osa 2. Tyhmää niin. Mutta nyt tosiaan. Tulee osiaan 2. Tämä olisi varmaan tyylisin video, mitä mut tuleekaan. Koska alan tekee kaikista pelistä video. Mutta en tälleen. Suorata tälleen. Kännykällä kuvata. Kaikkia. Tätä peliä menee kuvankin kännykällä. Ja mitä minä sellaista. Ja kuitenkin osa 2 tästä katsotaan ja sitten ois moi moi. Tää on katsottu Puumo osa 2. Tosiaan mulle äsken sain ton uuden vipin 3 kuukauden eliten. Ja pääsin tosiaan 16 vuonna. Ja näin. Niin toivottavasti.
Ja huh!